Nyt se hyrrää! Nyt se hyrrää! Oho! Aha, lähdetäänpäs taas tästä. Häh? Loistavaa! En ole yllättynyt, mutta toki iloinen! Olisipa näkemässäni istu! Tämä on minun suuri hetkeni! No niin, alapas nousta, että pääsen ohjaamaan. Alus nousee kuin Feeniks-lintu tähtiä päin! Minun historiallinen keksintöni! Hurraa! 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 No niin, pelaa sitten. Ala nyt nousta, nyt lennetään. Järisyttävä teho! Moottorin räjähtää! Polttoaineeni räjähtää moottorin! Kaisuli-moottorin räjähtää! Alas nousee ilmaan. Patoon ennen kuin jysähtää! Pääsää, mutta kyllä polttoaineeni otetaan pois!